terve YouTube! Me ollaan kuvaamassa keulimisvideota. Osaanko mä edes keulista? Siellä on zoomi oikein. Siinä on eka keuliminen. Mennään takaisinpäin. Uudelleen. Haluatko kertoa jotakin sun katsojille? No olette mahtavia, jotka mua kattoo ja tilaa. No sepä on ihan mukavasti sanoa. Niin, jos ne joskus tilaa. Mä oon tilannut. Sulla on näin paljon tilaajia. Tilaisipa edes joku. Kuka se on se yksi tila? Joku katsoja, tilatkaa minua, please. Oliko 2 tilaajaa? Kuka se toinen on? Mun iskä. Jaa. Eikö siis mun äiti? Jaa. No niin, jatketaanko sitä keulimisvideota? Ei. No jatketaan. Otetaan lähikuvaa oikein sitä noin lähelle naamaa ja... Tee näin huulilla. Miten? Vittu homo, anna tänne se tulee. Ei, mutta kuva keulimisvideota! Ei. No niin, nyt tää kuvaa niinku itse. Ei pysty kääntämään tätä kameraa en. Okei, no mä... Oi jumala, kattoko tullut kääntämään. Häh? Ai eikä? Okei, no tässä on tämmönen hieno pyörämpö. Tanko. Mihin pyörävarasto? Mihin varasto? Ei. Tähän. Ai tossa on Janka. No kiitos katsojat, jos katsotte tämän videon, niin tuossa näkyy sitten mun pyörässä jonkun verran, jos toi ei jahtaisi tuo yksi känniläinen mua, niin heippa!